Morjes vaan kaikille, ketkä on taas uuden videon pariin eksynyt. Ja tervetuloa tsekkaamaan mun kanssa, että mitä olisi hyvä olla mukana, kun kävelee pätkiä. No mitä tulee heti ekan mieleen, niin ehdottomasti hyvät kengät täytyy olla, ettei hierä kantapäihin tai muuten, on hyvä tuntuma. Ja täytyy jaksaa kuitenkin kävellä monta kymmentä kilometriä. Mut sit kans ite mitä tykkään käyttää on juomareppu. Saa vähän hörpittyä siitä, ei tarvi kantaa erillispulloa tosi kätevää. No sit mitä mun muuten tulee mieleen tälleen nopeesti nytte, niin on ihan moottorisaha, sit raivaussaha siihen kylkeen kanssa. Tää on sellainen aika kompakti setti, mut toi on ehkä niinku sit sellainen, että jos ei halua niin paljon panostaa, et ite mä nyt on sit kuitenkin vähän enemmän panostanut, haluun niinku saada kaikki hyödyt irti ja niinku kehittyy lajissa koko ajan, niin mä oon hommannut sit tällaisen Fordin 655-sen. Et mä menen täällä pätkät läpi, löytyy etukauha, on neliveto, löytyy takakauha, saadaan isommatkin kivet sit pois tieltä. Tää on aika hyvä ollut ja se on nyt uuten mulle, mutta toivotaan, että seuraavassa SMS saadaan se kokeiltua, miten se toimii. Ja mä teen siitä teille varmasti sit video. Hei, kiitti kun katsoit tämän videon, nähdään seuraavan videon parissa. Siihen asti, moro!